No, Kimmo soitti mulle tuossa joskus alku talvesta ja kertoi tästä projektista ja vähän taustaa siitä, että mikä tästä on tulossa. Ja kuulosti siltä, että tämä on tämmöinen hyvin erikoinen ja erilainen tapahtuma. Ja sittenhän mä tietysti innostuin heti ja aloin sitten kyselemään kuorolaisia tähän mukaan. Meitä oli nyt siis paikalla 40 ja tästä puuttuu vielä, että meitä on varmaan 50 kasassa suurin piirtein ja yritetään saada lisää vielä kyllä siis. Jos saisi toiset saman verran, niin olisi aika hienoa. Mä halusin paljon äijä mukaan, turkulaisia äijä, tuomaan semmoista niin kuin jollakin tavalla, että tulisi semmoista voimakasta miesenergiaa. Meillä on iso tila käytettävinä ja siinä tarvitaan semmoista tietynlaista ehkä uhkaavuutta ja vähän pehmeyttäkin, mutta enemmän uhkaavia hetkiä, joten mä ajattelin, että iso mieskuoro, parhaimmillaan 100 henkeä, voisi tuoda jonkun näkymän ja myöskin siis ihan liikkuvana elementtinä myös. Mä äänitin tuossa noin ja kuuntelin luuresta, niin kuulosti heti alkuun, mehän mentiin tosi nopeasti nyt eteenpäin, ihan vaan testattiin vähän, niin kuulostaa heti hyvältä, että ei mulla mitään epäilystä käy, ettei tämä toimisi. Se oli mielenkiintoista, juuri sitä mitä odotettiin, niin siinä oli semmoista äijä soundia ja äijä meininkiä jo heti alkuun.